No niin. Hyvää sunnuntai huomenta vaan kaikille. Kello on tosiaan 6 aamulla. Tästä lähtee tämä sunnuntai käyntiin. Elikkä tänään on sitten luvassa veneen irrotusta. Se on jarrut kiljuu aika pahasti. Joo, siis tänään on veneen irrotusta luvassa Motonetista. Tilasin sellaisen moottorikäyttöisen jääsahan. Sitten katsotaan nyt. Tuo vähän niinku toi hellittänyt toi pakkaslukema täällä pääkaupunkiseudullakin, niin täytyy nyt toivoa, että olisi siellä paikan päälläkin niin suotuiset olosuhteet tuohon veneen irrottamiseen jäistä. Viimeksi se meni ihan pipariksi, se oli jäätynyt ja sitten sitä alettiin villalla ja styroksilla suojaamaan, ettei se siihen lisää tuu sitä jäätä tai muuta. Saa nyt nähdä, kun mennään paikan päälle, mitä se on. Mä en yhtään tiedä. Tässä on taas viikossa kerinyt tapahtuu kaikenlaista. Mutta kyllä sieltä jäistä olisi saatava pois. Mutta tää kausi vaan pitkittyy ja pitkittyy, jos ei sitä saa pois sieltä. Kyllä se olisi nyt hyvä saada pois sieltä. Joo, täytyy mennä tonne Prismaa heti tästä kärkeen. Mennä Prisman kautta. Tää muistikortteja hakee vähän lisää. No joo, no se tää muistikorttihommakin tuli nyt tosta, kun mä olin tuolla valokuvauskoulutuksessa, niin se opettaja sanoi ihan suoraan, että niitä kannattaa olla useampi. No mä ajattelin, että sitten mä ostan niitä. Katsotaan nyt mitä muisti, mutta joihinkin projekteihin riittää semmonen pienikin, ettei tarvi olla mikään älytön se kortin koko. Mullahan on nyt 128 siinä. Järkkärissä. Se on muutenkin vähän oli puutteellista toi kamera, kaikki puhdistussetit ja muut. Vähän puutteellista, että nythän mä hommasin se pumpunkin, millä linssi putsataan ja muuta, niin se saa ne roskat ja muut pois sieltä. Kyllä se täytyy saada kuntoon kaikki ne, kyllä mä haluan itse tehdä ne. Kaikki linssipuhdistukset ja muutkin systeemit siinä niin pitkälle vaan kun pystyy itse kaikki tekemään. Sitten jos siellä tulee joku tekninen vika kameraa, niin sitten se on paljon pahempi. Sitten sitä ei oikein pysty, se on niin vaikeasti ehkä laittaa. Mutta kaikki nuo puhdistukset ja muut, ne mä haluan kyllä tehdä itse. Se on ihan mielenkiintoinen homma. Mun täytyy nyt valmistautua siihen helmikuun Kuusamo-opiston valokuvauskurssiin. Siihenhän mä nyt valmistaudun näillä kaikilla. Mulla on nyt tässä pari kuukautta aikaa hankkia lisää. Tai siis no täydentää
kameratarvikevalikoimaa ja muuta, että mä joudun siinä nyt, mun täytyy nyt oikeesti kattoo, että... Kattoo, että mä saisin vähän lisää tuota siihen sitä... Musta tuntuu, että mä ostan sen toisen. Toisen kameran vielä siihen, koska tuollakin oli, niin... Siellähän osa oli lähtenyt kahdellakin kameralla. Sitten yli 30 vuoden kokemus kumminkin tosta, niin kyllähän se tietää sitten, että kyllä nyt täytyy niitä kameroita olla. Se on vähän sama kuin tuo dronen juttu, että eihän nyt yhdellä kopterilla herra jumala pärjää, jos ei sillä ole varakopteria eikä mitään. Niin niitähän täytyy olla aina mitä tekee, niin aina täytyy olla varalla niinku just niitä. Se on ihan samassa lätkää pelaat. Jot veskana tai jotain, niin sulla täytyy olla 50 mailaa, sulla täytyy olla reservis koko aika, niin pitää pystyä vaihtelemaan. Että sinänsä niinku se on ihan niinku hyvä, tai siis aiheellistakin hankkia niitä. Ja nyt on hyvä aika muutenkin mennä ostaa tähän aikaan aamu, kello on 6.30. Ja on hyvä mennä tähän aikaan ostamaan, niin ei ole kauheasti ruuhkaa tuolla. Katsotaan mitä ne maksaa, mutta mä nyt kyllä muutama kortti täytyy saada. Se on siinä 16 GB, riittää varmaan ihan hyvin noihin. Se on kumminkin, jos menet kuvaamaan johonkin, niin kyllä se nyt, ja se on se tapa, että se on helpompi tyhjentää, huomattavasti helpompi tyhjentää kuin vähemmän niin kuvia. Et jos lähtee kuvaamaan tommoseen 128, niin se on tietysti, lähtee kuvaamaan siihen ja ottaa tuhansia, mitä siihen nyt mahtuu. Varmaan tuhansia kuviahan siihen mahtuu. Niin no en mä tiedä tuhansia, mutta satoja ainakin. Niin. Mä en tiedä, jos siihen 4 teraa, mitäköhän siihen mahtuu. Oliko se 8000 tai jotain? 4 ja 8000 välillä kumminkin, niin ihan levottomia määriä. Siihen 4 teran levyä, kova levyasemaa, mikä mulla on. Mutta kumminkin, niin eihän jos sä meet jotain paikkojakin kuvaamaan, niin kyllä se yleensä 10-20, sanotaan 10-50 kuvan välillä on se lukema varmaan. Että sinä saat varmasti niin kuin ne kuvat, mitkä sä valkkaat sieltä, mitkä heitetään roskiin. Eihän tota niin... 16 korttikin riittää varmasti ihan hyvin tuohon. Ettei sitä tarvi lähteä ahnehtimaan heti tuollaisella 64 ja 128 ja 256. 512, mikä se on, niin tota kumminkin. Joo, niin katon nyt sitten, onko siinä jotain muutakin samalla mielenkiintoista, mutta toi... Niitä normimuistikortteja täytyy nyt hommata, että niitä täytyy kyllä olla sitten. Että... Tuo valokuvaaminenhän tulee olemaan mun päähomma sitten, mitä mä teen ylipäätänsäkin. Niin... Sehän tulee olemaan tää mun ammattihomma, että se tulee olemaan seuraava ammatti, vaikka sehän on niinku drone-kuvaaminen ja videokuvaaminen ja valokuvaaminen ja kaikki noi tuotekuva, kaikki mitä nyt on, mainoskuvaamista, mallikuvaamista, kaikki nää, niin se tulee olemaan mun pääaihe, tai siis päätyö. Tämä työ tulee olemaan valokuva. Katsotaan sitten mitä muita, että kyllä mä oon vähän kehitellyt tuota lähettipalveluhommaakin tossa. Kun tää pakettiauto kumminkin käytössä, niin sitähän voisi alkaa tuota lähetinhommaakin tekemään. Jos siihen saisi nostetta, niin siihen voisi kuulua kaupassa käyntipalvelut ja
muuta, niin no just kaikki tommoset. Että vois käydä kaupassa tai sitten viedä jotain tavaraa, vois viedä. Että sehän olisi silleen, että useimmitenhän noi tommoset isot firmat, niin niillähän on niin paljon sitä ajoa ja se on sitä firma-ajoa, että mähän pystyisin ottaa sitä yksityiskeikkaa hyviä. Sitten illallakin vielä aika myöhäänkin pystyisi ajamaan, että täytyy nyt katsoa, että mitä tota niin ton lähettipalvelun kanssa. Sitä mä oon miettinyt tässä. Se voisi olla ihan hyvä homma. Mullahan toi kopteriyritys on kans tossa ja sit mulla on vielä lisänä toi. Mä oon tuolla rakennusliikkeessä firmassa, niin mä oon kuvaajana siellä, koko päivä kuvaajana. Niin kyllä mulla on sitä, mä ajattelin, että lähettipalveluhan voisi ottaa vielä tohon mukaan, että tää olisi ihan hyvä. Joo, nyt onkin hyvä, kun täällä on paljon autoja. Tää onkin hyvä, kun tää on ihan tyhjä tää kaari. Tää on kyllä hyvä mesta. Täällähän tulee melkein joka päivä käyty, jos se on jotain muuta sitten. Verkkokauppakeissiä tai muuta, mutta täältähän tulee hommattua. Täällä on niin hyvin, periaatteessa tuo RC-liike on tossa ja sitten tuo Prismat ja muu. Tännehän sitä tulee aina tultua. Tää on hyvä paikka. Ja yleensäkin Prismassa on aika hyvä valikoima. Nykyään nämä alkaa olla aika niinku jättimarketteja nää Prismat. Tämähän taitaa olla Suomen suurin tää Kaaren Prisma, mutta siis ne alkaa nyt joka puolella olemaan suuria. No, täytyy muuten muistaa parkkikiekko. Saattaa muuten tulla muistutus. Moi. Joo. Elikkä mä lähden nyt tonne Kaaren Prismaan. Kaaren Prismaan hakemaan muistikortteja. Ja seuraavaa video kyllä pukkaa, että mä nyt katon sitten, tänään varmaan tulee vielä sitä jääsahasta tulee varmaan jonkun näköinen päivitys. Että katsotaan nytte. Katsotaan nyt sitten, että tai veneen irrotuksesta, katsotaan nyt jos se saha saadaan toimimaan ja muuta. Tostahan ikinä tiedä noista Motonetin tuotteista. Siellähän on hyviä tuotteita, mutta pitää kyllä varauksella varautua tuohon jääsahan hommaan. Mutta mä päätän tämän sunnuntai-aamuraportin täältä. Näihin kuviin ja tunneihin.